automaatti ja kaikki. Ja vielä avaimet on käynnistyy. Tältä penkkiä vähän eteenpäin. Noniin, sitten ei muuta kuin kokkolaan. Pidin jäädä tien varten odottaanko. Tuolta vissiin oli leviä kuljetus, kun tuli semmonen keltainen huomioita, mitä luki, että leviä kuljetus. Tässä mä tuota odotan nyt tuota, että se tulee ja vois kuvata samalla se. Mutta ei vielä näy ainakaan. Saa nähdä, että mitä hemmettiä täällä tapahtuu oikein. Se pitäis tulla kohta tulla. Mutta ei näy vielä ainakaan. Saa nähdä, mitä siitä tulee. Tuleeko taas niitä tuulimyllyrunkoja vai mitä ihmettä. Saa nyt, mä en tiedä, että miten noin pitkä väli muuten oli tuota se huomioitus, että onko se tuossa joku tosi leviä tai tosi iso. En tiedä. Se näkee kohta. Ei näy vieläkään. No, mä otan video sitten, kun se tulee. Tuolta se tulee se levää kuljetus. Ankari. Saatiin jatkaa matkaa ja meni tuonnekin 10 minuuttia tai varttien paikkaan. Joudutaan tuota leviä kuljetusta, mutta saamme sen ainakin videolle ja matka taas jatkuu. Kokkolaa kohta. Nam nam.